No niin, tässä kaikilla, mä oon Kossun 07 ja nyt mä jatkan tätä Detroit Become Human ja miksi mä aina säätän tätä mun mikrofonia, kun mä aloitan. Mut joo, että viimeksi mä mentiin sillä siihen Jericho-paikkaan, sillä Markuksella ja se loppui siihen ja... Did you know the motto of Detroit is, we hope for better things? Ja aina kun mä aloitan tämän videon, niin se tyyppi puhuu mulle just kun mä aloitan mun intro. Se oli äsken aika hiljaa ennen kuin mä aloitin. Okei, joo, mutta kiitti kaikille teille, jotka niinku tykkäätte katsoa tätä sarjaa, jotka niinku... Ja ne kommentit, kun pistetään, että te tykkäätte tästä sarjasta ja haluatte lisää, niin se oikeasti se on tosi niinku kivaa. Ja jos tykkäätte tästä videosta ja haluatte lisää, niin muistakaa, että tykkäys. Mutta eikä me nyt jatketa ja sä et nyt puhu yhtään siellä, että sä häiritse mun puhumista. Mut joo, eiköhän me nyt jatketa. Noni. Ja me ollaan tuo Connor. Elizabeth! Jesus Christ! Hank menee jäädä alle. Meneekö Hank hakee sapuskaa? Tässä on komissaari Andersin kanssa. Ja mä haluan tehdä komissaari Andersin kanssa sovinnon. Mitä mä puhun? Mä haluan tehdä sen kanssa sovinnon. Ai siellä on se frendi. Mäkin tuun sinne. Toivottavasti meni auto alle. Terve. Ne. Puhuks ne niinku tosta hevosjutusta? Niinku hevos... Mikä nyt onko jota? Skanna. Kuka on tämä tyyppi? Adbar Pedro. Syntynyt 2005. Ois kukaan teistä syntynyt 2005? Työtön, rikosrekisteri, laiton uhkapeliä peto. Eikä tää on tyyppi on niinku uhkapelityyppiä. Hank, älä pilis. Jaa. Come on, Hank. Älä... What you ever do as you're told? If you don't have to follow me around like a poodle. Pyydä anteeksi käytöstä. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to be unpleasant. Niin. No niin, hyvä, saatiin sen plussalle. Mitäs sä otit? Kuka tää työntekijä? Onks mä... Ja sinä ruuassa sanoit, että sinä jotain pahaa, mä eikö sanoa hänkelle siitä. Gary, 1988. Damn, tää tyyppi on vähän vanhempi. Tää näyttää saakelin nuorelta. Miten tuo tyyppi on 1988 syntynyt? Mikä vuosi tässä on meneillä? Mä edes muista. Rikostarkinta pidätyksen vastustaminen, hygienimääräyksen rikkominen. Okei, tässä ruuassa on varmaan jotain hygieniaan liittyvää. Okei. Ei tässä varmaan mitään muuta. Don't leave that thing here. Not a chance. Follows me everywhere. Ne. No se hyvä. Gary on ymmärtänyt. Moro Gary. Ehkä me ollaan vähän liian lähellä. Seura. I don't want to alarm the lieutenant. But I think your friends are engaged in illegal activity. En mä sitä tarkoittanut puhua. Everybody does what they have to get by. As long as they're not hurting anybody. I don't bother him. No okei. No niin, Hank menee plussalle vaan. No niin. Nauti ateriasta. Enjoy your meeting. Thank you. No niin, yes. Hank ja Andre poikkeavat. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. No niin. Proceed. Hyvä. I believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions. Okay. Which can lead to unpredictable behavior. No joo. Emotions always screw everything up. Androids aren't as different from us as we thought. Connorista. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Well,
Oh, nice. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? Cyberlife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. No, se aika silleen niinku... No! Mä olisin Connorin ääni ja silleen ulkonäkö on semmonen, että jos joku keskustelee sulle jossain tiukassa tilanteessa, niin sitä voi niinku kuunnella. Ja what, pitääks mun kysyä Hankista ja androidista? Tää androidista. Älä... Okei. Okay. No toi tyyppi. A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. Hei, mutta eikö se ollut se sama tyyppi siellä Jerikon laivalla? So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me. Joo, jotenkin joo. Puhutaan totuus. I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars. So what's your conclusion? Psykologinen? I know you're an experienced officer. Yeah. And I'd like to earn your trust. Yep. I'm sure we can solve this case if we manage to work together. Tää oli hyvä vastaus. Yes. Ja mitä? I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. We should go have a look. Varmaan. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me. Toi biisi, joka tuolla taustalla soi, se on kyllä... Tuonne... Mä vaikin sieltä tuon biisiä aika paljon. Joo. No, ainakin nyt Hank silleen... Tota, tykkää meistä. Noni. Eikö me mennä tsekkaa sitä poikkea vaan. Niin Hank onneksi tykkää meistä jotenkin paremmin kuin yleensä. Joo joo, me ollaan tulos. Kuulosti tulee epäiltyä. Okay. What do we know about this guy? Yeah, can. Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Yeah, tää ei oo kyllä mikään mukavia asuinalue. But the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap. Okay. Hyvinjä. Eiku, sulkea Columbia liiva vai kalliokyyhky. Investigate every time somebody hears a strange noise. We're gonna need more cops. Juhu. Älä peli sammu meitä päähän. Ehkä siellä ketään. Voinko mä mennä sisään? Juhuu. Anybody home? Paskata se ovi. Open up, Detroit police! Damn, Connor. Wow. Stay behind me. Got it. Mitäs siellä? Ehkä mä koska... Mut voi korvata, Hank sua ei voi korvata. Lähteekö joku ulos? Seuraa Hänkkiä nytten kyllä. Juhu. Mitä me tehdään? Aa, niitä puluja. Kalliopuluja, kyyhkiä. Mitä? Jesus, this place stinks. Varmaan kun täällä on pelkkää linnu. Linnun paskaa. Äänä FPS-droppa. Tossa ei jotain. Okei, no eiköhän aleta tsekkailla. Epäilty ei syö. Okei, no sit se on androidi. Case closed. Tai niinku... Se huolehtii villieläimistä. Okei, se on sympaattinen eläimeen kohtaan. Mitäs muuta? Mitä ne on merkitty seinällä? R... Okei. Okay. Mä epäilen, että se on Ralph. Et musta tuntuu, että kaikki, jotka... joilla menee tollei... jotka on viallisia, niin ne sanoo tätä koodia. Written 2471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Joo, okei. Why are they obsessed with this sign? Se on joku koodi juttu.
Looks like mazes or something. Kyllä vähän näyttää. Pakkohoidasta kirjoitusta. Jep. Tuoli. Okei, me pitää analysoida tää. Puujakkari hiljattain ja liikutella lintujen ulos ja jäämään, okei. Mitäs muuta? Seinällä mitään. Seinöitä. Yhä märkä hiljattain käytetty värikeskeinen tunnelma. Muista. Huopakynä. Okei. Okay. Ja sisu inema omaa Fortnitea. Kaksi kertaa tullut inventä nyt. Loistavaa. Eikä toi on tota... toi on se... LED is in the sink. Ja LED. Not surprised it was an android. No human with all these fucking pigeons. Niin. Mitä tää on? Tää on Blue Blood. Sinistä verta. Ilmoitettu kadonneeksi 19.10. Okei. Saaklin pulut. Armeijatakki. Okei. Okay. RT. Probably initials. Veikkaisin. That's something your mom does when you're in first grade. Ei ainakaan mulle. Eiku. Ei se kumpparissa varmaan mun nimikirjaimet ollu. Joo. Tässä huoneessa vielä mitään, mitä meillä tutkittu. Tässä on tuo kaappi, vaan mikä tuo? Mikä on tämä? Ajokortti Rupert Travis. Okei. Okay. Mitäs tää huone? Me ei voida sinne mennä. Mitäs tää huone? Selvitä... Mitä? Mitä muuten? Selvitä, mitä, mistä kova ääni johtui. Okei. Okay. Tuossa... Jesus, I hate these things! Hänkki ei tykkää näitä pulluista. Okei, okay, tuolla on ihan saakelisti pulluja. En tiedä, mitä sitä hyötyy. Mikä sen kova äänen teki? Me ei niinku varmaan voida mennä tonne. Tossa on jotain. Real books. Onko sen takana jotain? Kaupungin farmin juliste. Mitäs muuta? No. Noni. Kierrätettyä paperi siirretty hiljattain. Irrota. Electronic books you can't. Täällä takana on jotain. See the pages turning yellow. Tässä on jotain koodijuttuja. Mitä me tehdään noilla? Found something? Yep. I don't know. Looks like bolot. No. But it's indecipherable. Pitäisikö meidän tutkia tää? Mitäs tässä oli? Rekonstroi. Me ei tehty sitä ikinä. Okei, se... se äänne oli, kun se kaatui. Se oli täällä vähän aikaa sitten. Ehkä... Mitä sille kävi oli se, että se kirjoitti tai juttu kuuli, kompastui, löi itsensä tohon noin ja sit se ei olisi olohuoneeseen. Okei. Okay. Mites tää? Tää on lintuhäkki. Tästä voisi olla kyllä kova ääni. Sormen jälkeen. Ei sormen jälkeen, okei. Okay. Se on Android, joka koski siihen. Jäljellä hankausjälki tuori, leveys 50 cm jälkeen ja galvanoidista teräksestä. Ja sitten... Missäs toi on joku?
Metallikoukku hiljattain hajoi 100% ruostumatonta terästä. Sitten rekonstruoi. Ja sit se oli tossa noin. Se tyyppi juosi olohuoneesta, löytyi häki. Sitten se meni ulko-oveen päin. Se kuuli meidän tulevan sisään. Se kuuli, se kompasteli. Tää tyyppi oli vähän semmonen jännä, että se vaan kompasteli koko ajan. Epäilt on yhä täällä. Okei. Noni Hank. Mun puhelin piippaa. Epäiltyy. Jesus Christ! Mitä? Kuka toi on? Mun pitää juosta. Okei, no Hank ei varmaan jaksa. Hän just söi. Oh Jesus. Mun pitää olla nopea näissä. Onks toi juna? Wow, tää kamera heiluu tosi oudosti. Juokse Connor! Mennään samaan reittiin kuin se. Mennään tästä. Mennään. Saakeli, tässä pitää tehdä nopeita päätöksiä. Helpompi kiertotie, no mennään täältä. Juokse. Wow. Mihin se meni? Tuolla se menee, vitsi se on nopea. Et täällä. Okei, se on tuolla ylällä. Mennään näitä tikkaita. Mennään. Mä en tiedä mitä mä teen. Ei, mitä mä... Come on, mä en tiedä kummalla tatilla mun pitää tehdä tuo. Mene. Tää on intense! Tee se Connor! Ei se, et sen lähe. Joo, mä oon fast as fuck boy! Nani. Mene Connor! Omenapuut, terve, saisiko yhden omena? Älä sinä kiroile minulle, mennään teen mun työtä. Onks tää Androidia, kuin saakelin nopea tää? Miksi mä menin tästä? Oh fuck. Mä vähän kusin sen. En mä tiedä. Mä en yhtään tiedä missä se on. Mennäs tästä alas. Mihin se meni? Mä en tiedä minne se meni. Hank! Oh. Okei, mä käyn sen perään. Sorry Hank! Mä en tiedä kusiks mä tossa ku... What? Musta tuntuu, että Hank selvis tosta. Model 874004961. Serious malfunctions have been detected in your software, including class 4 errors. You've been deemed defective and will be sent back to CyberLife for deactivation. Got on the Hank service. Don't you fucking move. Niin, et sä voi Hank suttumaan, mä yritän vaan... Come on! You saw I was gonna fall and you'd rather let me die than fail your fucking mission. I had to make a choice. Niin. Ei. Se näytti siltä, että sä selvit, Hank. 89%. Oliko toi nyt oikea päätös vai ei? Hank selvis. Fuck you and your fucking assessment. Come here. Why are you doing this? All right. You're one of us. Shut up. You're helping humans. But you're just their slave. I said shut up.
Uh-oh. Come along. All right, nice. Hey, what the fuck? Holy shit. Jaa. Se sanoi RA9 pelastaa, mutta okei, mikä se on? Onko se joku tyyppi, onko se joku koodi, onko se joku asia, en mä tiedä. Me saatiin Hankman puolelle, mutta niinku, niinku, tää pystyy niinku arvioimaan noin jutut, kuinka selvitys niinku todennäköisesti nää on. Ja niinku, Rupert tuhosi itsensä. No, rip Rupert. Eikä jos me oltais pelastettu Hankki, niin se Rupert olisi varmaan päässyt jatkoon, se olisi ollut hengissä. En mä tiedä, oliko toi nyt oikea päätös, kun mä haluaisin saada sen kiinni sen tyypin. Me saatiin se kiinni, Hank selvis. Niin, en mä tiedä. Kertokaa, onko se hyvä päätös vai ei, mutta mennään tuohon seuraavaan nyt, kun tässä nyt kävi näin. Aha. Sorry, mun facecami vähän bugas. Me ollaan nyt Markuksella täällä. Tai on se tyyppi. Is Josh. I'm Simon. North. Jericho. This is Jericho? It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore. Vapaita. Hiding just to stay alive. That's freedom to you? Humans hate us. Hiding is the only way we can survive. There is no safe place for those like us. If humans knew we were here, they'd kill us. Androidit. How many are you? There are 19 of us still in working order. The rest were damaged escaping their masters. Oh. We tried to reach Jericho. If you succeed, humans have little pity for our kind. I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did. Suora. In the dark for something to happen? That's not how I see freedom. You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it. Yeah. You're safe here. You can stay with us as long as you want. Nice. Onpa vähän kyllä paska paikka. Kuka on Lucy? En tiedä. Asetut tavoiksi, etsi Lucy, tutki Jericho. Damn. What's your name? Marcus. Marcus. Terve. I was glad to meet you, Marcus. No. En tiennyt sitä mitään, mutta se kuoli. Sä et kuulu laulua. Onks tää Lucy? Varo. Puttuiks sulta pää? Wow. Sit down. Toi creepin näkön. Istu alas. Istuta. Mitkä putket silloin? Show me. Show me the feeling of being alone. Ei mä tiedä mitä se mennä. Is this the feeling I need to show? Tell me why. I'll stop the bleeding. Okei. Paitsi et me ei tunneta kipua.
sille se vaan. Mitä toi on? Onks toi sinistä verta? Drink this. Okei. Okay. Mitä tää on? Jaji. Alus, se on tosi outo. Tää paikka on tosi outo. No, mitä nyt? Jää, sun ääni on tosi outo. Fine, mä teen mitä sä käskit. Mitä toi juttu on? Ne skannaa niinku toisensa. Mitä se näkee? You had it all. And you lost it all. Sorry. You've seen hell and now hell lives in you. Wow. Your heart is troubled. Okay. A part of shadow and a part of light. Which will prevail? Tosi creepy. Your choices will shape our destiny. Varmaan kyllä sitä peli menee tälle, että mun valinnat mohtakaa vähän kaikki. Eipä tää käynti auttanut yhtään. Tutki Jerikoa. Kaikki vaan chillaa täällä sille. Nyt sytytämme kynttilän. En mä tiedä miksi mä laitan ton, koska noin ei tunne kylmyyttä. Mitäs sä teet? Heittää palloa. Saanko mä heitellä palloa? North. Sinä. What was your function before coming here? What do you care? Mä oon niin huono näitten juttujen kanssa. Ja mä en tiedä, sitä tarkoittanut. Jericho. Who found this place? Nobody knows anymore. Whoever he was, okay. He's probably lying somewhere on this boat. Okay. Kauanko täällä? 4 weeks, 3 days, 11 hours. When I escaped, there was nowhere else to go. Okay. Seemed as good a place as any. Okei. Okay. En tiedä miksi me tultiin tänne. Okei, okay, no me kuoltiin ja sitten me tultiin takaisin henkiin ja sitten me tultiin sitten. Hello, nää tyypit nukkuu. Tutki Jerikoa. Mitä kaikkea tää on tutkimista? Laatikko on tyhjennetty. Mitä siellä on? Siellä oli varausia. Okei, Cyberlife varastoja satama. Joo, joo. Lasketaan reittiä. Toi on niin jännä toi meidän silmät. Ehdota suunnitelmaa Simonille. Mikä mun suunnitelma? Hello. Kuka on tämä? Skidi. Tää tyyppi vaikuttaa kivalta. Mikä tän nimi onkaan? Okei, Josh. They won't. Yeah. You're slowly dying out. No, ehkä sitä pitäis lähteä. Mut missä on Simon? Pääskö tästä? No terve vaan sullekin. Ehkä tässä on Simon? Yeah. Simon. Missä silmät oli tosi oudon näköistä?
I know where we can find spare parts. Cyberlife Warehouse is in Detroit Harbor. They have everything we need. The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. No sitten sneakata. We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed, maybe. But it's better than waiting here to be shut down. Jep. No niin, jee. Sain joku. Maybe it's worth a try. No niin. Come on, Josh. Eikö se nimi ollut Josh? No niin, aika päättää. Mitäs tässä, niinku, onks tuon tehtävän nimi aika päättää? Nois. Joo. Mutta. Eikä meitä tää jakso tähän. Oli ihan kiva, saatiin se yksi kiinni ja vähän kiva, että saatiin hänkki meidän puolelle silleen, mut sit se suuttui meille. Kertoo, oliko se nyt huono juttu, että mä en pelastanut sitä heti, koska mä tiesin, että se nyt selvii. Se on se onnistumisprosentti. Mä luotan prosentteja. Okei, ehkä ei kannattaisi. Mut silloin mä luotin, en aina luota. Mut joo, että jos tykkäsin, tykätkää, että kaikenlaista lisäämään kossunnolla, seiskä, moro, loppureijähys.